Finn Mikaboy live-kanavalta täältä, terve! Eli tosiaan annan pienen selosteen, miten te saatte mulle videot ja mitä tähän kanavaan kuuluu ja mitä tällä kanavalla tulee tapahtumaan. Ekaksi lähdetään siitä, että mä näytän sen, että miten te saatte mulle ne videot. Mä näytän nyt mun pääkanavan kautta, miten se tehdään. Eli valitsette sen videon, minkä haluatte mulle lähettää ja nähdä sen sitten siellä kanavan klipeillä. Ja lähette tästä. Sitten painatte tuosta, että jaa. Sitten tuohon tulee vaihtoehto sähköposti. Tuohon sen jälkeen kirjoitatte, että Finn Mikaboy live at hotmail.com. Ja sitten tää on kaikkein tärkeä, koska YouTube vaatii tän, että te annatte mulle luvan jakaa tämän video. Ja tohon vaan kirjoitatte I give permission for Finn Mikaboy for Mikaboy live to use that clip. Sen jälkeen te teette näin, lähetätte mulle sähköpostin, tuohon tulee sähköposti onnistu. Ja sitten mulle tulee tuonne noin siitä tiedote, että mä oon saanut sen videon. Ja sitten mä pystyn sen editoimaan ja sitten mä uppaan sen saman tien sinne live-kanavalle. Ja tosiaan Finn Mikaboy live-kanava on se on samalla, se on kopio englantilaisesta Spark Mag ja Chris Archiasta, mutta vaan suomen kielellä. Tänne saa lähettää noita Monster Droppeja, Clue Rewardeja, 99 leveleitä mitä saatte, jotain teidän partioja, mitä te olette järjestänyt, stakevideoita, siis ihan kaiken mahdollisimman hyviä hauskoja videoita, kaikkia outoja juttuja tyyli, jos löytää jonkun omituisen bugin, glitchin tai jonkun, niin kaikki tämmöiset saa laittaa. Ja niin mä toivon, että te ryhdytte tähän mukaan, koska mä teen teitä varten tätä. Ja se mitä mä sanon, niin älkää poistako niitä klippejä, koska mä laitan jokaisen klipin, mikä tulee järjestyksessä, alkuperäisklipit. Ja jos joku teistä on streameri, niin laittakaa mulle viestissä, jos haluatte, että teidän Twitch-kanava näkyy myös sinne, missä te striimaatte. Mutta me lähdetään näillä jatkaa eteenpäin. Muistatkaa tilata, seurata, jakaa, kertoa, kaikkea mitä voi tehdä. Ei mitään muuta kuin Finn Mikaboy live-kanavalta näkemiin!